vauhtia. On hauska, että ihmiset aina ajattelee, että jos ne vähän niille lampaille sanoo jotain, mutta ei ne lampaat mitään ihmisestä välitä. Se tulee vaan niin helposti, että hei siinä, älkääs menkö minusta ohi. Tarpeeksi pitkät välimatkat, muuten takaisin tullaan liian kovaa. Se on jo ihan paimennusta nää. Kerran ollaan ilman aitoja, eihän tässä oikeesti kun ei näitä aitoja laitettu paikoilleen, niin ei täällä kuin siellä täällä aitaa ja suurimmalta osalta ollaan ihan vaan pellon läntillä. Eikä ne lampaat tuolla kävelis kenenkään perässä, jos ei siellä olisi koiraa takana. Ne olisi tuolla syömässä ihan omiansa. Ankkuri juoksee lampaiden eteen ja heristää sieltä pulloa koiralle, että odotapas. Ai, hitaasti tullaan, koska tähän suuntaan ei saa tehdä virheitä. Jos koira on liian raju, niin lampaat menee. Nyt menee hienosti. Korjatkaas linjaa vähän sinne vasempaan. Hyvä. Ai. Hyvä. Koirakin tuli heti tyytyväiseksi ja alkoi katsella nämä lampaat, kun se pääsi oikeaan paikkaan. Hyvä. Nyt se alkaa tuntea oikeasti sen tasapainon, koska se kattaa reunasta reunaan lampaita katsellansa siellä takana. Tuo toimii ihan oikein. Hyvä. Sitten saatte kaartaa kaikki sinne oikealle ja tää saat ottaa koiran haltuun ja kehua sen. Se meni hienosti. Älä käskitä lampaita. Niin.